Tässä videossa kerrotaan vinkkejä siihen, mitä, mistä ja keneltä kysyä, kun seksuaalisuus mietityttää. Seksuaalisuus mietityttää minua. Olen yrittänyt löytää tietoa netistä, mutta se on sekavaa. Etsitään yhdessä. Netissä on paljon tietoa mutta kaikki tieto ei ole luotettavaa. Luotettavaa tietoa kannattaa hakea tietyillä hakusanoilla. Hyviä hakusanoja ovat esimerkiksi seksuaaliterveys, seksuaalisuus, murrosikä ja seksuaalisuuden portaat. Kirjastosta löytyy luotettavaa tietoa. Luotettava aikuinen voi opastaa tiedon etsimisessä kirjastosta.